Hyrrevä kaikille, että taas Erfaa tänä päivänä jälle lisää Minecraft Prisonia motimaassa. Ja tosiaan, hei, mun viittaa aika nätti. Mut joo, tosiaan, mitä me tässä jaksossa tehdään, niin mennään mainoille ja muuta, mutta ennen sitä mä haluan myydä mulle donatavaraa. Mulle saa tosiaan donata tavaraa, jos jollain on donattavaa tavaraa ja tälleen, mitä, millä ei tee mitään. Niin mulle saa donata, mä en ota rahaa näitä donauksia vastaan, että mä laitan joku tavaran ja AHC joku ostaa sen 100 000 tälleen. Mun mielestä niin mitä järkeä, mä haluan mieluummin myydä näitä ja pelata ihan legitisti tälleen. Mut joo, hei, me saatiin tää lapisiin, me saadaan tästä jonkun verran rahaa, itse asiassa aika paljonkin, että myydään nämä ainakin tässä näin. Sit vois myydä nämä puut tästä näin, saadaan niistä aika paljon. Myydään itse asiassa yksitäkkiä tämän näin, että me saadaan tehty tikkuja, tehdään itse asiassa näistä tikkuja valmiiksi. Ja sit myydään nämä redstoneet tästä näin. Ja sit myydään cobblestone. Ei myydä kaikkea cobblestone, jätetään joku 18, joo nyt on hyvä. Näin, katsotaan paljon meillä on rahaa nyt. Meillä on 247, me tattaan 1000 level-appaukseen. Mä en tiedä saada mistä tässä jaksossa, mutta me voidaan kokeilla. Nyt mä ajattelin varmaan heti alkuun mennä mainaa tätä puuta täältä. Mun mielestä se on ehkä paras idea. Mä en tiedä saaks täältä mitään, kun nää kaikki muut mainaa tätä puuta. Mutta me voidaan kokeilla, jos me saatais tästä jotain. Ja tälleen. Mut joo, mä varmaan speedappaan tästä ja tälleen, että nähdään ihan kohta. Moi. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Okei, eli vihdoin me mainattiin noin puut, tai hakettiin noin puut, siinä kesti 5 vuotta, mutta koska tuolla on niin paljon väkeä, siellä kesti ihan sikana hakkaa tätä puuta, mutta me saatiin ihan sairaasti puuta, me saatiin 4 stäkkiä melkein raakapuuta, joten tehdään näistä lankkuja ja myydään, ja katsotaan paljon me saadaan näistä rahaa. Meillä on tällä hetkellä rahaa 247, katsotaan oliko tää yhtään vörttiä, eli myydään näitä tässä näin, myydään itse asiassa kaikki vaan suoraan. Ja katsotaan nyt paljon me jäätiin voitolle tästä, eli 247, 596, eli me saatiin 250, joka, mennä, ei, me saatiin 350, eli ihan hullusti rahaa, joka on ihan huippuyttu. Me ollaan yli puolivänin ja level 5, johon tarvitsee 1000 euroa, ja tälleen. Mut me voidaan mennä tekemään muutama challenge tähän väliin, jos me löydetään. Elikkä, täällä on ainakin joku tyyppi, jonka mä löysin tässä off-camera, Niil on erokas. Katsotaan mitä tällä on meille. Älypää vai idiootti vai mikä se oli? Mennään. Älypää vai idiootin huippu. Senkin idiootti, että varmasti osaisi edes tuoda minulle paria sulkaa. Noh,
Miksi edes sinulta vaivaudun kyselemään? Jos tunnet jonkun, joka olisi osannut tuoda minulle 10 kappaletta sulki, niin voisin palkita hänet 100 eurolla. Tähän on helppo, mutta katsotaan mikä mieltä toinen tehtävä on. Tuot kappaletta raakaa puuta ei ole vörtti, koska siitä saa vain 400 euroa ja me hankittiin vain joku 300, me saatiin siis saman verran. No ei ihan, mutta melkein. Ja tälleen. Mut mä näytän teille, missä mä voin saada sulkia, koska mä tiedän hyvinkin, mistä niitä voi saada. Eli täällä on tämmönen farmi-juttu, ja täällä on näitä kanoja, mitä voi tappaa, ja näistä saa, kun näitä tappaa, niin saa nyt sulkia. Ja nyt mulla on jo 2 sulkaa, et 4 sulkaa, että tää on tosi nopeeta. Hakataan tässä samalla näitä possuja, että saadaan vähän ruokaa meille, koska täällä on yleensä kaikki täällä possupaikassa. Ja nyt täällä ketään, ja täällä on ihan täynnä possuja, niin nyt on, näitä on hyvä hakata. Nyt näitä on hyvä hakata, juu, ja nyt mulla on jo 8 sulkaa, että me saadaan varmaan tästä ehkä jopa, joo, 10 sulkaa, nyt lähdetään vaan vetämään. Me saatiin tästä hyvin myös tätä raakaa possun lihaa, joten tää meni ihan mahtavasti. Ja saadaan tosta se 100 euroa, eli sit meillä on niinku, me ollaan enää noin 300 päässä siitä level 5:sta, joka on ihan mahtava juttu. Mehän edistetään ihan huolella tässä näin. Ja joo, niillä on erokas. Sulla oli mulle diili. Näin. Antsot sit 100 euroa, joka on ihan mahtava juttu oikeesti. Ja mennään kattoo, mun mielestä oliks täällä joku tyyppi. Mä en ihan varma, mistä täällä on vielä tyyppejä, mitä mä en oo niinku kattonut. Hei, mä tiedän muuten yhden. Se oli siellä joku poliisityyppi, mä kävin kattoo sen off-kävin, se on tuolla noin. Sillä oli tehtävä mulle. Mauno Pollari. Näin. Täällä oli 1. tehtävä. Hei, tarvitsin kahvia, mutta kahvifillerit ovat loppu. Tarvitsin kahvin. Tuo minulle 50 hämäkisettiä, niin palkitsen sinut. Okei, no tätä me ei voida oikein vielä tehdä, koska tää on noin, me ei tiedä yhtään, missä on spidereita, joten toinen on vähän turhaa. Katsotaan 2. tehtävä. Hei vanki, haluatko auttaa? Lähiaikoina vankilasta on karannut useampikin vanki, sinun tehtävä on etsiä 1. Etsi karkarku, niin palkitsin sinut. Saadat myös saada uusia etsintätehtäviä. Okei, mä en tiedä, missä on karikarkuri, niin mä en ole nähnyt sitä täällä, joten sekin on turha tehtävä. Mennään katsomaan, mikä on 3. tehtävä. Onko täällä 3. tehtävä? Ei näköjään. Ei täällä ole 4:ttäkään. Okei, no täällä on vaan sit 2 tehtävää auki. Ja me ei voida tehdä kumpaakaan, koska mä en tiedä, missä on kari joku. Mä voisin kysyä tosta nopeasti, jos joku tietäis. Venatkaa. Okei, elikkä siis, mä en voi päästä sinne vielä, koska kun te tiedätte kyllä sen, että mä en pääse tuonne ulkopuolelle, koska siinä tarvitsee 13 tason. Ja mä en oo 13 taso tietääkseni, joten mä en pääse sinne. Ja siellä on se karikarku, niin mä kysyn tuolta, joten joo. Eli sitä me ei voida tehdä. Ja katsotaan, jos täällä on joku, tehtävä täällä sellipäälliköllä taas meille. Mä en oo ihan varma. Hei, mikä tää on? Tää vähän bugaa. 2. tehtävä. Eikö me ole tehty? Ai niin, me ei ole tehty vielä tätä 1. tehtävääkään, koska se oli toi päivän kakkara, mitä mä en ikinä tule löytämään varmaan. Ja näin, mut voidaan setti nopea uusi tyyppi. Nähdään ihan kohta, kun mä oon löytänyt uuden tyyppi, mä nyt kysyä tehtävää. Okei, eli täällä on tyyppi tämmönen kuin Sylvesteri syöjä, ja täällä on siis tehtävä meille. Eli sinulla ei ole pihviä mukana murku mahani kurmiin, tuo minulla heti makoisaa possulihaa, ehkä vähän ravistettuna, mutta ei paistettuna. Ja meillä on raw pork choppia, mutta paljon meidän pitää tätä sitten tuoda. Hakataan vaikka stäkki tuolta noin, niin sitten tää noin, meillä on ainakin tarpeeksi. Että toi, meillä ei voi olla liian vähän enää, koska stäkki nyt on ainakin se, mitä me varmaan, no en mä tiedä paljon me tarvitaan, kun tuossa ei lue. Mut mikä on ravistettu? Mitä se tarkoittaa? Ei se on varmaan, että raakaa vaan. Meillä ei ollut varmaan edes tarpeeksi. Mä luulen, että 32 tai 64 pitää olla. Että haketaan tästä näin hetki näitä. Ja joo. Mitä tää noppa Donamolle? Tää Donamolle on ihan hullun tavalla. Donamolle nää kaikki. Ihan mahtava äijä oikeesti. Mä enkä sano tälle, jos te ootte täällä, että tää on mahtava äijä. En mä tiedä. Joo, jatketaan vielä tätä näin tässä hetken, mut joo. Okei, niin nyt mulla on 64 tätä raakaa possulihaa, jos tää ei riitä, niin se riitä. Mut mennään myymään nää hienot tavarat, mitä toi yksi tyyppi antoi meille. Toi oli ihan äijätyyppi, kun se antoi meille tavaraa, donas meille vähän tavaraa. Ja joo, katsotaan paljon me saadaan tästä näin. Eli myydään nää redstoneet tässä näin ensin. Mitä rämpätään nää tästä näin. Kun on butterfly-klikkauksella. Näin, ja sitten vielä noi koalit tosta noin. Näin, ja katsotaan paljon meillä on nyt rahaa. Meillä on 827, me ollaan tosi lähellä level upia, joka on tosi mahtava homma. Mut joo, katsotaan, toimiiko tää nyt. Jos tää ei toimi, niin sit mä oikeesti rakeen, mut no joo, katsotaan. Sinulla ei ole pihviä mukana, mulla on pihviä mukana. Pitääkö meillä olla vain yksi pihvi mukana? Me voitais katsoa, jos me otetaan vain yksi pihvi mukana ja jätetään muut tonne chestiin. Et jos se ei toimi, kun mulla on liikaa pihviä.
Sinulla ei ole pihviä mukana. No niin, hyvin menee. No, katsotaan mikä tän toinen tehtävä sitten on. Ihan turhaan mä sitten tein ton. Sinulla ei ole kananmunia mukana. Okei, no ei, en mä tiedä, mistä mä saan kananmunia. Sinulla ei ole maitoa mukana. No ei, sitten ei olekaan. Tehtävä 4. Sinulla ei ole stäkkiä leipää mukana. Tää on ollut pelkkää näitä tavaroita. Mä en tiedä, mistä saa viljaa. 60 soppakulhoa. Joo, ei mitään, mistä sitä saa. Kultaista porkkana, ei mulla mitään hajua siitäkään. Se ei, mikä tää on? Hammaslanka. En mä tiedä miten nää tehdään. Tää on ihan mahottomia tehtäviä. Mut joo, täällä on vielä tyyppi. Kalle Kalmari, katsotaan mitä täällä on tehtäviä. Katsotaan vaikka, täällä, okei, mä pystyn tekemään ykköstehtävän tältä. Siinä on clownfishia, siinä on pallokalaa. Okei, okay, no. Sitten. Ei me voida sitä alkaan tehdä. Katsotaan missä me löydetään seuraava tyyppi, koska mä oon vähän jumissa tässä näin tällä hetkellä. Okei, eli täällä ei vaan oo ketään nyt mitään tehtäviä, mitä mä voin tehdä. Mä oon tehnyt kaikki niinku kunnon tehtävät. Ainakaan mä en nyt löydä tähän näitä ketään, joten mennään hakkaan vielä muutama puu tästä. Ja sitten me saadaan rank up ja sit taso on niinku siinä. Ja joo, mä hakkaan tässä puuta, nähdään ihan kun mä speed uppailen taas. Ja joo, nähdään kun moi. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Okei, eli mun mun kirves meni rikki, ja katsotaan paljon me saan näistä. Mä en usko, että tää riittää ihan, mutta on todella lähellä, joten katsotaan paljon me saadaan näistä. Katsotaan paljon me on nytte.
Ui, se riitti! Meillä on yli tonni rahaa, joten se tarkoittaa sitä, että me saadaan meidän rank upi. Eli rank upataan tästä Saudi tason 5, joka tarkoittaa sitä, että me päästään tonne puistoon PvP-alueelle. Mennään katsomaan vielä, että onko tämän tehtävät auki nyt. Ei ole vieläkään. Mä en tiedä, mitä mä pääsen ton kanssa juttelemaan. Mut joo, elikkä mä lopetan tämän videon tähän. Nähdään ensi videossa. Se olisi moikka moi. Moro.